Hello, eli se Kirski taas täällä ja valitettavasti tää on nyt näin päin tää peli, mutta tuossa alussa ehkä näkyy tän nimi, mutta mä voin kertoa sen vielä tähän väliin, ihan hetki kestää. Eli siis sen nimi on My Hotel, joo. Eli ensimmäinen asiakas. Mä olin uhri, kun mä näin tämän mainoksen, niin katsotaan, että tykkäättekö siitä. Mutta mitä? Siis katsotaan, että tykkäättekö te tästä pelistä. Mä kerään tuosta nuo rahat ja sitten mä lähden tämän siivoamaan. Musta tuntuu, että ketään ei ehkä kiinnosta tää peli, mutta mä toivon, että kiinnostaa, koska no mä nyt latasin pari peliä ihan teitä varten, joten aika halpa huone. Joo, okei, no niin. Eli tässä pelissä pitää siis kasvattaa hotellia ja kerätä sen avulla rahaa. Eli siis mä pidän omaa hotellia. No ei, kun varmaan toisen hotellia pidän täällä. Niin, pidän täällä mun omaa hotellia. Ja mun pitää kerätä siitä rahaa, että mä saan isomman hotellia. Ja sitten ymmärtääkseni mä voin ostaa parempia hotelleja, tai siis niinku semmosia isompia ja hienomman näköisiä vissiin. Jos mä oikein siitä mainoksesta älysin mitään. Mä en oo siis pelannut tätä ikinä ennen tätä, koska siksi mä latasin tyyliin 4 peliä ihan teitä varten, että mä voin kuvata, mutta tää on nyt eka niistä peleistä, että katsotaan, että kuvaanko mä niitä muita, koska mulla on myös yksi potentiaalinen, mitä mun pitäisi kuvata vielä tän jälkeen, että tänään tulisi niinku 2 videota. Sori, että mulla ei tullut videota, koska mua on laiskottanut ja mä en oo jaksanut tehdä yhtään mitään. Ja mä oon vaan niinku väsyttänyt ja laiskottanut, enkä oo kerännyt tehdä videoita, enkä vaan niinku, niin. En ole vain jaksanut tai kerennyt tai miten nyt on sattunut siihen tielle. Ja niin, että mä nyt yritän pitää tämän mun kanava yllä, niin mä teen nyt videoita tänne, mutta tää on jo varmasti joku katson mainos. Mä arvasin. Joo, mitenköhän mä olin selittämässä, mutta siis tuli mainos. Ja sitten lisää asiakkaita. Hetkonen, nää on nyt mulla on 3 huonetta, niin mä tarvitsen varmaan sen vessan tänne kohta. Maksaa 65, niin mulla siihen ole varaa. Mä käyn kerään nää rahat täältä ja sitten mä otan täältä, siivoan tänne, ettei ton mun siivojen tarvitse koko ajan roikkoa. Siis mä palkkasin siivojen sitä varten, että se siivoo nää huoneet mun puolet, mutta kun sillä kestää niin tajuttoman kauan. Niin mun pitäis varmaan päivittää se, että se tekisi nopeampaa nämä jutut. Mutta niin. Mä en tiedä mitä mä selitän, mä vaan puhun teille mukavia, että saatte nyt katsoa kun mä hoidan tätä. Mä en aio ottaa täältä pääsee pihalle. Ei. Ihan tyhmää, tuolla on koko katu suunniteltu ja mä en päästä sinne. Onks mulla mulla on 65, mä saan vessan, tai no, en mä tiedä onko se niin hyvä asia, koska niin, mä tarvitsen sit vessapaperia ja sitten tänne tulee, niin. Joo, mun pitäis nopeuttaa mutta en nyt jaksa. Mikä tämä on? What is this? Se on roskis. Joo. No niin, ota vessapaperia, kiitos. Toivon, ettei tästä ei kuulu mitään semmoista, koska siis mä kuvaan tätä mun sängyssä, mä makaan mun sängyssä ja kuvaan tätä. Niin mä toivon, että tähän ei kuulu semmoista ääntä, mutta en ole varma. Kun mä toi siivoja hoitais ton vessan. No niin. Sitten lisää asiakasta. Tää nyt mä yritän kerää nyt rahaa tohon siivojen nopeuttamiseen tai tohon, koska no niin.
mä menen nyt auttamaan tätä siivoajaa, koska mua ärsyttää, koska se ei on niin tajuttoman hidas. Siis en yhtään moiti sua, että siis sä et oo oikea ihminen, niin mä vähän niinku saan moittia sua, mutta ei se tietty kiva ole. Mä en tiedä, mitä mä niinku selitän teille. Mä selitän teille kaikkea turhaa. Eli nyt lisää asiakkaita, kiitos. Ja mä yritän nyt säästää oikeasti tuohon nopeutukseen, koska mä en jaksa sitä, että sä oot niin hidas. Ihan sika. Se olisi voinut tehdä vähän nopeampaa tähän alkuun. Okei, nyt mulla on itse asiassa oota. Miksi mä sanon oota? Siis odottakaa. Joo, kyllä mulla on varaa siihen. Se maksaa 110 euroa ja mulla on 134. Joo, älkää välittäkö mainoksesta. Mutta niin. Mä päivitän sen ihan kohta, mä kerään tähän rahaa, koska mulla ei edes vaan 20, niin mä nyt apua. Vähäsen kerään rahaa siitä, että no niin, siivoja, kiitos, on siivonut sen huoneen. Ja nyt mä hakemaan nämä rahat täältä. Näin. Ja sit mä haen nää rahat täältä ja sit mä haen tuohon vessapaprua. Ja sitten mä nopeutan sut. Nopeudu! No niin, kiitos. No niin, tulipa siitä. Mitäs voin ostaa tuokin? No niin, nyt mä alan hakea sitä vessapaperia täältä. Ai, mitä? Mulla on vieläkin 138 euroa. Tai dollaria. Tai miten tässä nyt käytetäänkään. Mutta mä sanon nyt euroja, koska me ollaan Suomessa. Vitsi, mulla on tää vessapaperi ihan turhaan. Voinko mä viedä tän takaisin? Please. Please. Voinko? Ei. Mä oon ihan tyhmä. Voinko vastata tän? Ai, nyt tää on vasta miinus sen. No niin, nyt mun ei tarvi enää. Sä oot sentään nopea, kiitos. Pitäis nopeuttaa sua vieläkin. Peutan sua. Mä käytän sun kaikki mun rahat. Mitä mulla on tällä hetkellä. Voinko mä viedä? Kiitos. Joo. Eli nyt olen takaisin täällä. Mä nyt toivon taas, että mä huudet tähän, mutta että tää kuuluu. Niin joo. Eli mä nyt säästän ne siihen, että mä saan taas. Mä en tiedä, miten mulla kestää siivota kauan, että mä avaan verhot. En tiedä. Mutta mä säästän nyt tohon, että mä saan taas lisää vauhtia sille ja kohta mä säästän siihen, että mä saan tuohon 80. Itse asiassa ihan kohta mä saan. Käyn keräämässä nämä täältä. Ja autan sitä, koska se on vieläkin ihan sikahidas. Itse asiassa nyt mulla on ehkä just varaa siihen. Kertokaa mulle, onko? Kyllä. Mulla on juuri siihen varaa. Ja nytten, please sano, että sä nopeudut aika paljon. No niin, kiitos. Kerrankin sä oot nopea. Mutta sä et silti hoidettua vessaa, mitä mä haluaisin, että sä hoidat. Joo. Eli nyt haetaan sitä vessapaperia. Ja niin. Että mä en tiedä, mistäköhän noita timantteja saa. No, en usko, että mitenkään ihan hirveän helpolla. Nyt mulla on taas tää yksi vessapaperi. Mä voin kyllä pitää sitä kädessäkin ihan, että mä ostan tämän, koska mä nyt haluan, että se on vähän korkeampi tämä. Ei, kun mä haluaisin ton punaisen. Odottakaa hetki. Joo, sen näkyy, mutta siihen tuli jotkut hienot tähdet, koska mä haluaisin tässä punaisen. Tai siis mä voin olla täällä, kun sä nukut, kiva. Ja nyt kun mä menen täältä. Aha. Joo, mutta siis mä halusin tän punaisen, koska punainen on mun lempiväri, mutta tää vihreä ei ole niin kiva. Mä tiedän, että punainen ja vihreä on vastavärejä. Sen verran mä oon koulussa käynyt, että tiedän, että ne on vastavärejä. Mutta tuo vihreä, minä en, esimerkiksi kun meillä piti koulussa puukäsitöissä tehdä semmoinen laiva. Niin ne piti tehdä vastaväreillä, niin mä halusin tehdä pinkillä. Niin mä joudun tekemään siihen vihreän vastaväriksi. Se on niinku sama punainen ja vihreä ja pinkki ja vihreä, koska pinkkihän ei kuulu väriympyrään, vai mikä vitsi sen nimi onkaan. Niin sitten se on vähän niin kuin punainen, niin sen takia
se on sitten sama, koska se ei voi oikeastaan sitä päätellä. Niin se on sitten se on. Joo, mulla riittää tähän. Mä upgradeaan tämänkin. Mä haluan taas ton punaisen, joten hetki pieni. Joo. En halua mitään 11 euroa. Tai siis 12 euroa. Koska miksi haluaisin? Ei kiitos. Eli nyt täällä on taas tämä hieno punainen huone. Mä ehkä vähän ärsyttää, että se on enemmän siivottavaa tässä uudessa huoneessa, mutta ihan sama. Anteeksi! Mä menisin sohvan läpi. Kiva. I don't care. Miksi mä puhun R-vialla? Tai siis ei. Joo, mä menen taas ottaa ton punaisen. Heippa. Joo, eli vitsi, tää video on kestänyt 10 minsaa, siis ei siinä mitään, mutta mitä nyt en halua mitään monopolia. Ei, en halua. Ei kiitos. Enkä mä halua Joo, no niin. Eli siis mä jauhan tässä videossa teille turhaa asiaa, mutta halusin nyt kuitenkin tehdä sen. Mä laitan tämän pelin jo aika kauan aikaa sitten, mutta mun on pitänyt kuvata tätä silloin, mutta en ole ehtinyt tai jaksanut, niin kuvaan sitä nyt sitten vasta nytten, niin siksi jauhan teille vähän tässä turhaa asiaa. Mutta ei mulla on 200 euroa. 256 euroa, anteeksi. Joo. Kuinka paljon rahaa tää on? Aika paljon money. Miksi noita siivoojia voi enää niinku level uppaa? Joo, mä nostan tän leveliä, koska miksi ei? Pakko taas sanoa, että mä haluan ton liilan. ei mikään yllätys, koska se on lähimpänä pinkkiä. Joten joo, no niin. Ihan hetkeksi aikaa hei. Ja vessapaperi loppuu siinä. Eli sain jonkun yksisarviskepparin ja sitten mä sain jotain lisää. Ei kiitos, en halua lisää mitään juttuja. Joo. Mitä nyt? Okei. No niin, eli nyt mulla on uusi huone, tai siis uuden näköinen huone, mikä on lähimpänä pinkki. Siellä on pinkki sohva, mutta muuten tää on liila oikeastaan. Ja äsken kun mä lopetin ton mainoksen, mä sain siis 2 mainosta peräkkäin. Niin mulla tää maailma, niin tää vähän bugitti. Tää meni vähän eri paikkaan kuin mitä tohon mihin mä jätin. Ja sitten tää vähän klitsasta lattia, joten kaikki noi puut hävis. No okei, oli se joku yli 2 puuta. Mutta niin, ja sitten toi maa niin tosta kohtaa. Niin noi puut, niin noi 2 puuta tossa. Niin ne oli niin jäljellä, mutta toi 1 puuto oli, niin sitä ei ollut. Ja sit toi maa oli ihan pusta. Joten ehkä vähän bugitti tai lagitti tai miten nyt sanotaankaan, mutta kuitenkin ehkä mä selviän siitä. Mä ärsyttää noin 2 tossa, kun ne tulee siihen koko ajan. Miksi mä saan tuosta vaan 1 rahan? Tää maksaa paljon tää huone, joten miksi mä saan siitä vain 1 rahan? Ei taas, mä en halua mihinkään vitsiin leijonan luolaan Suomeen. En halua, mene pois. Apua. Joo, no niin, hyvä, se toimii. Äsken se ei liikkunut. Seuraavaan tämäkin upgradeata tämäkin. Mutta onko vessapaperin loppu? Eipä tietenkään. Joo. Mutta no niin, otanpas täältä rahat. Toi näyttää rahalta tuossa seinällä. No ei nyt ehkä ihan, mutta vähän sen. Sitten voitais itse asiassa, en mä halua. Mulla on jo 1,9 tuhatta. Vai miten toi sanotaan? Ei se kyllä miljoonaa. VIP-asiakas.
Miksi mulla on tää vessapaperi kädessä? Ei tosi roski äkkiä. Nyt. Katso. Sori vaan, mä en halua katsoa sun mainoksia. Koska mulla on ihan tarpeeksi mainoksia. Valitettavasti on ihan tarpeeksi mainoksia, että mä en tarvitse sun mainoksia yhtään mies. Vai mikä sun nimi olikaan, en muista enää mikä sun nimi oli. Otetaan siitä nyt 2, kun musta tuntuu, että joku meni sinne vessaan just. Joten otetaan 2 tästä näin. Maksaaks nää vessapyörät niinku? Vissiin sitten. Joo, no niin. Nyt mä varmaan levutan tämän tästä näin ja otan taas liila, joten hetki pieni. Joo, toi lattea klitsasi just äsken myös, mutta niin, eli jatketaan nyt matkaa, noin. Nyt toi on upgrade, mä en nyt jaksa kohtalasta. Nyt ostetaan tänne huone, koska miksi ei? Nyt mulla on uusi huone. Voi kattokaa miten pieni sänky, voi. Ei kun on pieni sänky, jos vertaa vaikka tähän sänkyyn täällä. Wowsi. Noin. Vitsin telkkari. Nyt käynyt täällä niin pitkä aikaan tässä huoneessa vissiin. Tää oli itse asiassa mun eka huone. En oo käynyt tässä huoneessa, niin siksi tänne on kertonut niin paljon rahaa. Yksisarvinen, mutta niin. Mun on ihan pakko katsoa. Mä en saanut sitä, vaikka mä katsoin mainoksen. En tiedä ihan hirveitä huijausta, mutta Nää siivoamaan tämän huone, kun on siivoajat, ei vissi osaa siivota tätä huonetta. Täällä ei oo vissi, täällähän ei oo sitä mattoa, niin täällä ei tarvitse siivota sitä yhtä ekstraa. Kun täällä on matto, niin tää pitää suoristella. Joten niin, että joo, en tiedä, jauhan teille taas jotain turhaa. Okei, nyt mä upgradeaan tämän. Toivon, että nämä snapit, mitä mä saan, niin ettei ne näy tähän, koska niin. Okei, joo, bye bye. Joo, no niin, nyt se on upgradeattu, en tiedä. Onko siellä loppunut vessapaperi, kun nämä minun ihanat siivoijani eivät osaa hakea vessapaperia täältä näin. Tämä vessapaperi niinku tulee tuosta yhdestä rullasta koko ajan. Joo, mä tuon sitä vessapaperia. Ne niinku maksaa vessasta. Milloin mä saan tämän upgradeata? Mä voin kuvitella sen tyypin ilmeen, joka on saanut tän huoneen. Tai joka on maksanut tästä huoneesta. Siis anteeksi. Tää video nauha loppuu kohta. No eikä loppu, se oli vitsi. Mut mä lopetan ihan just, mutta kuvaan vielä hetken aikaa, koska joo, kiitos rahasta. Ja joo, no pitäis tehdä. Mulla on muuten ihana vaaleanpunainen asu. Siinä on vähän liilaakin, mutta minä en halua sitä. Sori. Mun on pakko ostaa tää. Kiitos. Ja vielä uusi vessa. No niin, menin nyt sinne. Noin, ja sitten vähän korkeammaksi. Joo, no niin. Eli mitä jos tehdään niin, että mä lopetan tämän videon tähän. Ja me nähdään sitten ensi videossa. Se olisi sitten heippa!